Novitan Lankadeli-myymälä on uuden tyyppinen neuleharrastajien kohtaamispaikka, josta voi hakea ideoita ja vinkkejä sekä kokoontua tekemään käsitöitä yhdessä. Inspiroivasta herkkukaupasta löydät Novita-lankojen ja tarvikkeiden lisäksi käsityöhön ja harrastamiseen liittyviä kirjoja, tuotteita villasukista pipoihin ja Novita-lehden mallineuleita. Sympaattinen kivijalkamyymälä löytyy Martta-talosta osoitteesta Malminrinne 1B. Saat Lankadelistä yksilöllistä palvelua oman neuletyösi aloittamiseen ja toteuttamiseen sekä apua langan valintaan ammattitaitoisilta myyjiltämme. Tule innostumaan myös neulekerhoihimme. Varaa ajoissa paikkasi mukavaan illanviettoon, sillä niitä on rajoitetusti. Novita on vuonna 1928 perustettu perheyritys ja Suomen suurin käsityölankojen valmistaja. Korialla, Kouvolan kaupungissa sijaitsevassa Kehräämössä, valmistetaan ja värjätään vuosittain yli 1 000 000 kiloa lankaa, mikä tarkoittaa 10 000 000 lankakerää. Novita tarjoaa asiakkailleen täyden palvelun neulepaketin. Langat, puikot, Novita-lehden ja klubin, itse suunnitellut neulemallit ja ohjeet, puhelinopastuksen sekä neuleisiin sopivat tekstiilit. Tutustu sivuihimme www.novita.fi ja liity Novita-klubiin. Tai tule suoraan Lankadeliin, herkuttelijan monipuoliseen lankakauppaan.